Oikein hyvää huomenta, tervetuloa mukaan mun keskiviikkopäivään. Mä tulin varastoon tutkimaan meidän maalivarastoja. Mä sain idean mun työhuoneeseen. Mä sain todella hyvän idean ja nyt mä katson, että onko meillä täällä enää sitä yhtä maalia. Täällähän on vaikka minkä näköisiä, mutta onko sitä mitä mä tarviin? Tundra. Hei, tuolla. Minkä verran tää on? Tätä on näin vähäsen. Eilen illalla viimeksi olin täällä Rustossa ja nyt mä oon täällä taas. Mutta nyt mulla on selkeä visio siitä, että mitä mä haluan mun työhuoneeseen tehdä. 3 pönikkää maalia, 2 rullaa maalarinteippiä, 53,98 €. Nyt ajattelin mennä tonne kauppaan ja käydä ostamassa jotakin maalausevästä. Jos ottaisi vaikka yhden salaatin. Maistaisiko yhden tämmösen? Maalit on siinä, ne joutuu nyt hetken odottaa. Mä käyn äkkiä tekemään vähän töitä vielä tietokoneella ja sitten aletaan hommiin. Tämän päivän työt tietokoneella tehty. Kello on nyt 11.12. Ja mä pidän nyt lounastauon ja sitten mä alan hommiin. Mä ajattelin, että mä tuun syömään tähän työhuoneen läheisyyteen, niin mulla ei ole vieläkään ihan täyttä varmuutta tai ajatusta siitä, että mä siis haluan tehdä semmosen kuvioseinän. Teipata kuviot tonne seinään ja maalata 3 eri värillä. Ainakin toi takaseinä. Mä en tiedä vielä, että maalaanko mä muihin seiniin tai sitten tekisikö silleen, että niinku tuohon nurkkaan tekis semmosen kuvion. En tiedä. Mä syön nyt ja sitten mä tässä samalla niinku tuumailen ja katselen tuonne työhuoneeseen. Tähän seinään mä haluaisin tehdä niitä teippikuvioita ja sitten tää seinä tulisi luultavasti ihan sillä pinkillä, koska mä ajattelin, tai sillä vaaleanpunaisella mä ajattelin, että tää musta niin tulisi kivasti sitten siitä vaaleanpunaisesta seinästä. Aletaan hommi. Mä ensimmäisenä tyhjään tämän. Nyt mä alan metsästämään, että löydänkö oikein kokoisen ruuvarin täältä sisältä. Pitää ruuvata nuo irti ja tuo hylly irti. Ja voi että mua harmittaa, että ei ole silloin kun rakennettiin täältä, tai itse asiassa sille on syynsä, miksi nämä ei ole yhtä syviä nämä puolet. Huomaatteko, tää on paljon syvempi näin kuin sitten taas tää. Ja mä oon monesti ajatellut, että olisi kiva laittaa pöytä vaihtelun vuoksi tälle puolelle, koska tässä jos mä istuisin, niin mä näkisin suoraan ikkunasta ulos. Mutta kun mä istun näin päin, niin se ikkuna jää tonne vähän niin kuin mun selän taakse. Niin olisi kiva laittaa pöytä välillä tälle puolelle. Jos mä laittaisin sen pöydän tähän, niin se pöytä tulisi varmaan johonkin tähän asti. Kyllähän tästä nyt niinku mahtuisi menee, mutta olisi ehkä vähän hassun näköinen. Mutta sillä on syynsä, minkä takia tää on kapeampi tää puoli. Ja se syy on se, kun tässä vieressähän on meidän vessa. Ja sitten rakennusvaiheessa tää mun mielestä oli alun perin, niinku noi puolet oli yhtä syvät. Mutta me muistaakseni työnnettiin tätä seinää taaksepäin, jotta tämä pönttö tuli niinku tämän seinän tänne. Kun mun mielestä oli alun perin tämä pönttö niinku tänne päin. Ja mä halusin, että se tulee ihan kunnolla tonne niinku syvennykseen. Että kun oot tässä pöntöllä, niin et oot tälleen niinku, et istu ove eessä. Sitten katsotaan, löydänkö minä täältä ruuvaria. Oi, tää on varmaan kivan näköinen, kun laittaa sillä vaaleanpunaisella tämän seinän, niin kivasti sitten nämä mustat kannattimet niinkö hyppää siitä. Hohoho. Ihan poikki jo. Maalaamisen tylsin osuus on tehty, tai maalaamisen aloittamisen tylsin osuus on nyt tehty. Mä oon teipannut nyt nämä seinät, listat, kaikki, ja nyt hakeen tarvikkeita ja maalaamaan.
Vähän huonosti näkyy kameralle nyt noin mun teippaukset, mutta mä siis laitoin maalarin teipillä tänne nämä osat, mitkä mä haluan maalata. Mä ajattelin, että ton mä pistän mustalla, ehkä sillä harmaalla, sitten tulisiko tohon väliin pinkki, harmaa, musta. Ei, miten mä nyt laitan nää? No, katsotaan sitä sitten, kun aletaan hommi. Nyt varastosta hakee tarvikkeita. No niin, sitten kun mä täältä jostakin löytäisin oikeat välineet, niin olisi kauhea hyvä. Tossa on ainakin tommosta. Mä nyt roudan kaiken sisälle, mitä mä löysin näitä maalausjuttuja. Ja vitsi, kun en löytänyt mistään. Meillä on ollut semmonen musta muovikeppi, millä mä oon aina sekoittanut noita maaleja, mutta enhän mä sitä tietenkään nyt löytänyt. Totuuden hetki. Avataan tämä maalipönttö. Mä löysin hyvän sekoitusvälineen, tämmönen kovettunut maalipensseli. Katsotaan. Ensimmäinen osa maalattu ja siis tuolla heti ensimetreillä niin mullahan meni jo yli ton teipistä musta, että katsotaan miltä tuo lopputulos sitten näyttää. Eka kerros mustaa laitettu, näyttää hyvältä, yes. Ja sitten seuraavaksi mä maalaan noi harmaat. Tää oli Stone Slate. Meidän New Yorkin reissu lähestyy. Nyt on enää alle 3 viikkoa siihen, kun reissu alkaa. Ja vähän niinku itsellä taas semmonen olo, että jos tässä niinku terveenä pysyy ja reissuun pääsee, niin halleluuja. Tiedättekö, kun tuntuu, että joka puolella on nyt mahatautia, noroa, jotain ihme muuta flunssa, kuumetautia, niin oi että. Kyllä mä sanon, että se hetki, kun jos ja kun toivottavasti sinne lentokoneeseen, ei saa puhua jos, se hetki kun sinne lentokoneen penkkiin terveenä pääsee istumaan ja matka kohti New Yorkia alkaa, niin saa kyllä huokasta syvää, mutta aina tää niinku tämmönen reissuun lähdön odotus, varsinkin tälleen kun lapsiperhe on, niin tässä on aina niin kaikkea tautia olisi tyrkyllä. Nyt onneksi meillä on ollut kop, kaikki hetken aikaa jo terveenä. Toivotaan parasta. Seinä näyttää tällä hetkellä tältä. Yes, tästä tulee ihan super hyvä. Nyt kun mä katon, niin tasapainon vuoksi täällä olisi pitänyt olla kans, tohon olisi pitänyt laittaa vielä teippi. Itse asiassa tajusin tän just nyt, kun aloin puhumaan teille. Tossa olisi pitänyt olla vielä 1 teippi ja pinkkiä tohon väliin. Mutta joo, no siellä on nyt pinkki. Vitsi, miten mä en tajunnut sitä. Tossa olisi pitänyt ihan ehdottomasti olla pinkkipätkä tossa. No toisaalta sitä vaaleanpunaista tulee sitten tää koko seinä, että ehkä se onpi ihan hyvä noin. Kello on vaan jo sen verran, että mun täytyy lähteä hakemaan Rasmus päiväkodista. Mähän siis, tämähän on taas tätä mun perustuuskaamista. Mä ajattelen, että tää on niin ihan hetkessä tehty ja maalattu ja tässä ei mene kauan, kun mä laitan ton maalin tonne seinään ja tavarat takaisin tonne. Mähän monesti, kun mä aloitan tämmöisiä projekteja, niin mä aina ajattelen, että ne on niin kuin näin tehty.
Sitten alkaa tämän harmaan maalaaminen toisen kerran. Hyvin peitty toi... Ei, onks tossa joku musta? Just olin sanomassa, että hyvin meni peittoon nää. No mulla on jäänyt tosta joku kohta ihan kokonaan maalaamatta. No, ei murehita siitä. Mulla olisi kyllä tuossa mustaa vielä tyrkyllä, niin katsotaan, jos mä vielä lopuksi vedän sitten kerran. Mutta nyt jo harmaalle toisen kerrosmaalia. Iskä tuli ja otti Rassen tohon pihalle, ne meni tekee lumilinnaa tai lumiukkaa ja Petri alkoi meidän liesituuletinta. Siinä ei siis sammunut se valo, se on ollut koko päivän päällä, niin se alkoi sitä fiksaamaan ja semmoista tänne. Nyt alkaa yksi jännimmistä hetkistä tässä maalauksessa, nimittäin tämän vaaleanpunaisen maalaaminen tohon ja tohon. Täällä on aika tämmönen niin maalihöyry täällä. Avasin äsken ikkunaa, kun tuntuu, että... No niin, totuuden hetki. Yes. Mä näen nyt jo, että tästä tulee hyvä. Ai että. Tää tämmönen pikkutarkka maalaaminen on mulle vähän haastavaa, kun mä oon semmonen aika niinku suurpiirteinen tekeminen. Tietyissä asioissa mä oon tosi semmonen, että no ei se nyt ole niin justiinsa. Ja sit just tämmönen niinku näpertäminen tai tämmönen niinku tarkan tekeminen ei ole mun vahvuus. Mut sit mä oon myös tietyissä asioissa semmonen, että mä en anna periksi ennen kuin se on täydellinen. Et se vähän niinku riippuu, että mikä asia. Mut just tämmönen, että kun pitää varoa, ettei mene tonne teipin yli toi maali, niin ei mun vahvuus. Oi, tästä tulee hieno. Mun korvissa soi. Siis Rassella niin jäätävästi. Mä en tajua, että miten sillä voi olla noin paljon energiaa ja volyymitasot niinku... Ne lähti nyt Petri onneksi otti Rassen mukaan, ne lähti viemään Nellaa treeneihin ja Kiiakin on treeneissä, niin täällä on nyt talo tyhjä hetken aikaa. Käytän tämän, mun pitää muuten monesti sanoa, että ootteko pistänyt merkille, että, voi vitsi kun mulla on likainen tuo linssi, näkyyköhän se tuossa. Ootteko pistänyt merkille, että tosi monesti sen jälkeenkö lapset on tullut koulusta kotiin, Rasse on tullut kotiin ja Petri on tullut kotiin, tai no tosi monesti, mutta on niinku musiikkia saattaa olla just ruoanlaittokohdissa, tai jos mä iltasella jotain täällä kuvaan, että mä siivoon, niin siinä on yleensä musiikkia, tai sitten mä puhun siihen päälle. Ja se johtuu ihan vain ja ainoastaan siitä, että täällä on yleensä siis iltapäivisin ja iltaisin niin hirveän meteli, että ei niinku puhettakaan, että mä pystyisin tälleen rauhassa puhumaan teille ilman, että täällä ei soisi musiikki täysiä, TV-pauhaus täysiä tai sitten Rasse metelöis. Käytän tän nyt hyödyksi ja kiitän ihan valtavan paljon todella hyvistä kommenteista tämän päivän vlogin, tai siis teille eilisen vlogin. Mä kysyin siinä, että mistä te niinku tykkäätte mun vlogeissa ja mistä te ette tykkää. Ja kiitos, kun te vastasitte oikeasti rehellisesti. Musta on niinku mahtava lukea. Ja mä oon aika yllättynyt, että tosi moni, ainakin teistä, ketkä vastas, niin ei tykkää mun salikontentista. Ja siis mä ymmärrän sen, koska eihän niinku kuntosali ei ole kaikkien juttu. Siis apua, mun pää ihan sekaisin, täällä oli niin hirveä härdille ja mä vastasin tuossa äsken nyt niinku osaan kommenteista, jatkan vähän myöhemmin, mutta oli ihana lukea. Kiitos teidän rehellisistä vastauksista. Nyt on maalattu 2 kertaan nää. Kaikki on maalattu. Nyt aletaan ottaa teippejä irti ja katsotaan, että miltä tää oikein näyttää. Nämä mua jännittää aika paljon, että onnistuko nää vai onko se maali mennyt tänne teipin alle. Eka näyttää ainakin hyvältä.
semi hyvä. Ei ihan tarkka toi viiva kyllä, se on vähän mennyt. Ois pitänyt ottaa sitä kalliimpaa. Siinä oli semmoista kalliimpaa sinistä teippiä. Mä luulen, että se olisi varmaan ollut tässä parempi, mutta tämä on vain onneksi minun työhuone, niin tällä ei ole niin väliä. Jee! Ihan perus mua. Kun mä innostuin jostakin, niin kello on tosiaan, nyt se on 10:08. Mä söin nyt päivällistä. Mä vaan niinku, ei tuossa joua syömään, kun tuuskaa. Nyt mä mietin, että olisikohan ne seinät sen verran kuivunut, että mä saisin tavarat sisälle. Siis tästä tuli hyvä. Nyt täytyy sanoa, että olen niinku yllättynyt, miten hyvää tästä tuli. Ja vielä täältä puuttuu, mä haluan laittaa LED-valot tänne. Mä ostan sellaiset pidemmät LED-valot, tulee vähän lisää valoa. Ja mitäs muuta? Niin, sit tähän ne peilipalat. Tuolla olisi tähän toinen tää lakhylly tuolla ylhäällä, mutta mä en muista minkähän takia mä otin sen sitten pois. Olikohan se jotenkin, että se oli niin ahtaan tuntunen, mutta mä ajattelin, että tähän voisi olla kiva laittaa vähän peili. Olipa urakka, mutta onneksi tein, koska 1.000.000 kertaa parempi kuin aloittaessa. Sitten ollaan hypätty sunnuntai-iltaan ja mä en tosiaan enää torstai-iltana en jaksanut alkaa editoimaan perjantaiksi tätä vlogia. Perjantai-aamuna oli aikainen herätys, lähdettiin mummin hautajaisiin ja sitten päätin, että siirrän ihan suosilla tämän työhuone-remppa-vlogin julkaisun tänne maanantai. Pidemmittä puheita lopetetaan tämä vlogi. Kiitos todella paljon, kun katsoit tämän minun työhuoneen reppa-vlogin. Jos mielestäsi tästä lopputuloksesta tuli kiva, niin anna tälle videolle peukku ylös. Tämä on hyvin minun näköinen ja minä olen erittäin tyytyväinen tähän. Tästä tuli todella hyvä. Kiitos kun katsoit. Nähdään huomenna. Moikka!